Hyvät pissit. Hyvästä kinturit. Pitkät pissit. Kerro mitä mieltä se on näistä. Kaadut. En ole huomannut itse, mutta vissiin myös se pyöritkö. Se oli niin märkää, että koira hyppii. Niin Meillä oli vähän toisenlainen pelto. Vähällä olet päässyt kyllä. On se tollakin pellolla rapaa roikkuu. Se käveli. Me otetaan ensimmäiseksi pyssyyn näitä peltoja. Toisen näköistä jäljestystä edelleen. Molemmat esiin. Nyt se ei läpi miten. No niin, Sari Kyyrö ohjas Pitchhead Kismoa. Kokonaisuudessaan koira on maavainuinen ja keskittynyt jäljestäjä, mutta sen täytyy olla vielä keskittyneempi kulmien jälkeen. Sen esineilmaisu on kunnossa ja tuossa takasuoralla oli hieman vaikeaa pitkää. Tai vettä sen verran paljon, että siis vähän lipaskin. Joi vähän vettä, mutta ei pahemmin. Okei.
Se ottaa paalulta erittäin maanvainussa tarkasti jäljen. Tässä tapauksessa kyllä, jos on ykkösen jälki, niin kannattaisi tehdä sillä tavalla se jälki, että kuljettaisiin ensin tai joku 5 metriä ja sitten vasta laitettaisiin paalu. Nyt se oli tehnyt silleen, että se oli kävellyt siihen näin ja sitten lähtenyt siihen. Se on koiralle hieman hankala tulevaisuutta ajatellen. Mutta se ei haitannut tämän koiran kohdalla millään tavalla. Se otti jäljen maanvainuisesti, alkoi työstämään sitä erittäin intensiivisesti maanvainusta aina ensimmäiselle esineelle saakka, jonka se ilmaisi jäljen suuntaisesti ja riittävän varmasti. Se odottaa rauhallisesti käskyyn saakka, mutta käskyn jälkeen sen on lähettävä vielä rauhallisemmin. Se ryntää hieman. Tähän kannattaa kiinnittää huomioon tulevaisuudessa. Sen jälkeen se alkaa maanvainusta rauhallista intensiivistä työskentelyä, joka vähän ennen kulmaa se ei poistu jäljeltä, mutta se hieman ottaa oikealle ja vasemmalle kulman. Se suorittaa erittäin varmasti ja aloittaa maanvainusen keskittyneen työskentelyn noin puoleen väliin sitä suoraan, jossa on vettä paljon ja se hieman ryyppää siitä vettä ja se jonkun verran vaikuttaa sitten se vesi ehkä koiraan, koska se siinä loppupuolella se on hieman niin kuin jännittynyt ja se ottaa jossain vaiheessa hieman oikealle ja vasemmalle, mutta se ajaa kyllä sen niin kuin koko aika niin kuin vakuuttavasti, että se ei jätä sitä jälkeen sillä tavalla, että se ei voi selvä työstää mitä se tekee. Ja toisen kulman se ottaa myös varmasti, mutta kulman jälkeen tulee jatkaa välittömästi samanlaista jäljestystä. Nyt se selvästi vähän niin kuin kiihtyy ja aloittaa semmoista hieman kiihtyneempää työskentelyä, jonka se sitten kyllä tasoittaa noin 1,5 liinan mittaa edettyä. Ja sitten se siinä suoralla tai loppupuolella niin se nostaa hieman päätä ja ajaa sitten kuitenkin maanvainussa tarkasti viimeiselle esineelle, jonka se ilmaisee varmasti jäljen suuntaisesti ja odottaa rauhallisesti ohjaajaa. Tänä päivänä kokonaisarvosana on erittäin hyvä 95.